Kopper, se voi käydä juomassa 5 000, nää 50 vuotta tullaan. Tää äänestää 2007 tuossa, niin sinne kanssa residentti, niin tuon Kornin Arpo. Asutko sä vielä tuolla? Siinä on semmoinen diplomaattinen ja harkitseva ja hyvä ehdokas. Kyllä on ollut ihan fiiliksissä täällä. Niin, vaikka on vähän kylmä ollut, niin. Täällä on lämmin tunnelma ollut välillä. Äänestään, että sehän on tärkeää. Nuoret on tullut tosi paljon kysyyn. Ja tietysti Matti on 62 vasta iältään, että varmaan sekin puhuttelee, että on niin kuin tällainen vähän nuorekkaampi ehdokas. Ja hän on ollut keskustanuorissa aikanaan, että mä oon tutustunut siellä Mattiin. Se oli silloin jo ihan fiksu. Nyt ollaan sunnuntaina, ollaan vielä viimeinen päivä tässä, että sitten meillä on vaalivalvoja ja sitten tuo piiritoimisto Apilas siinä Sininnan kadulla, että sinne sitten. Kehu nauraa sillä, että se on suomalaisten puolella, että ihmistä sitä kauheasti nauhoitetaan, niin siitä ei tarvitse mennä. Odotatte, millä bussilla päästä?